Joo. Se on sunnuntai. Viikonloppu on vierähtänyt tässä ja eilen tuli käytyä pitikävä häissä. Se meni yksi tuttava pariskunta naimissiin, niin pitkävä häissä pyörähtämässä ja näin nikkästi. Itse sitä ei tarvi enää mennä, kun onhan tässä yli vuosi oltu nyt naimisissa, niin ei tarvi toista kertaa. Kuka se siellä juoksu? Onko se musta murjan? Musta murjan ja jokuhan kysyi tahvo ikki, että onko tahvo, vanhan tahvo kuin 2-vuotias. Bruno on jo 5-vuotias. Pamela on 9-vuotias ja Turpo on alle vuoden. Onko se Turpo? Ei se vielä vuotta täällä ole. Mitäs nää Bruno tiet siellä? Tuasko sillä tahmon selässä? Nyt pitää ruveta nurmen leikkuun. Vetää sä nurmikkoaijaa ja näin nyt, että siinähän on tuossa vähän jyrryyttämistä. Ei se tämä talon ympäristö on niinkään nämä alueet tiellä, mutta tiellähän se on tosiaan se vähän isompi alue sitten. Jos tsiikataan täältä tätä kenttää, niin nätti jo ilma. Ilma on kuin morsia. Siellä sitä on vähän ajamista. Pikkusen niinku sopa työnnette. Mutta ei se mitään. No niin. Lopetapa nyt Bruno se munan kanssa heiluminen. Anna tahvo. Tahvo olla rahassa. Mutta eikö tässä. Ruvetaan nurmen ajuja. Näin. La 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 da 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 di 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 da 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 di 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 di. Aha. Pääs vähän ryyppyä. No niin. Oho. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelle. Hmm.